My name is Jingun Osman. My name is Bee Prai. We are a couple living in Finland, Vantaa. Mä oon Nenna ja Terve, mä oon Monika. We are members of CMFI Finland. Oletko yksinäinen? Onko sulla sydänsuruja? Etsitkö oikeaa tietä? Are you looking for a Christian assembly to fellowship with others? Do you need a perfect understanding of God's word and His purpose for your life? We want to invite you to come fellowship with us. Tervetuloa meidän kirkkoomme. Meidän kirkkomme on CMFI. Ja mä suosittelen tätä seurakuntaa sen takia, että täällä paneudutaan oikeasti syvällisesti Raamattuun ja uskon asioihin. Ja niitä ei käydä vaan silleen pintapuolisesti läpi, vaan oikeasti tarjotaan sitä viisautta ja ymmärrystä, joten jos sulla on mitään kysymyksiä, niin liity meidän joukkoon keskiviikkoisiin Raamattupiirin kello 17. Se on kristillinen kirkko. Täällä voit löytää Jumalan rauhan. Täällä voit tutustua uusiin ihmisiin. Täällä voit olla oma itsesi, hymyillä, olla Jumalan läsnäolossa, tutustua uusiin ihmisiin ja aina voit puhua jollekin. Toinen syy, miksi mä haluan suositella tätä seurakuntaa on, että jos sä koet minkäänlaista yksinäisyyttä, niin täällä on paljon erilaisia ihmisiä, eri persoonallisuuksia ja elämäntarinoita. Ja jokainen heistä voi varmasti todistaa, miten Jumala on toiminut heidän elämässään. Ja he voivat tarjota vertaistukea ja lohtua ja iloa ja rakkautta. Ja olet omana itsenäsi tervetullut. Our meeting days on Sundays, Wednesdays and Fridays. Kirkkomme on aina sunnuntaisin kello 11-kello 13 ja keskiviikkoisin meillä on aina kello 17 ryhmätapaaminen Zoomin kautta ja perjantaisin on kello 22 eli kello 10 illalla. Meillä on rukousilta ja silloin myöskin vähän kerrotaan omia todistuksia Jumalan teoista ja luetaan vähän raamattua. Tervetuloa!